erittäin hyvää aurinkoista talvipäivää. Me ollaan nyt päästy Itiksen kierrätyskeskukseen. Mä haluaisin näyttää teille mun uuden perheenjäsenen, GoPro Hero 9. Ja mä oon niin innoissani tästä. Mulla on tämmöinen juttu, mihin mä laitan tämän mun kameran. Ja mä tuun näyttämään vähän semmoselta joltain vakoajalta tuolla, kun mulla on tämmönen, mutta ei anneta sen haitata. Tämä kierrätyskeskus oli kaksikerroksinen ja vaatteet sijaitsi yläkerrassa. Tämä ei ollut niin iso kuin mä kelasin, mutta kuitenkin siellä oli tarpeeksi vaatteita käytävänä läpi. Ja kirppiksillä shoppailemisessa on se, että sun pitää oikeasti käydä kaikki vaatteet läpi. Sun pitää selata lasten vaatteet, miesten vaatteet, naisten vaatteet, alusvaatteet. Sä et ikinä tiedä, mitä sä löydät, joten koske joka ikisen vaatteeseen, mitä siellä kirppiksellä näet. Tälleen jälkeenpäin noi kengät on niin ihanat, mut mä en nähnyt niitä, koska mä juoksin tän tyhmän liivin perään, jota mä en edes ottanut. Siis pelkästään noiden vaatteiden tuijottaminen ei riitä. Sun pitää oikeesti kattoo joka ikinen, koska niihin väleihin piilottuu niin paljon hyviä tuotteita, että sä missaat, jos et sä kato kunnolla. Ja täällä oli ihan super paljon koruja, mistä mä nautin. Mä oikeesti tuijottelin niitä vaikka kuinka kauan. Ainut huono puoli oli se, että tuolla oli ihan älyttömän kuuma. Mulla oli niin paljon vaatetta, mä olin aivan hiestä märkä, joten mä en voinut käydä sitä loppuun, koska mä halusin vaan ulos sieltä. Voin kyllä sen sanoa, että seuraavan kirppikseen kun mä meen, otan takin pois. Tästä ei tuu mitään, siis mä oon aivan hiestä märkä. Meni 30€. Tasan plus pussi 90 senttiä. Ja se on niinku tommoselle kierrätyskeskukselle aika paljon, eli hyviä juttuja löytyi. Siis täällä on niin hyvä sää. Siis täällä ei niinku sada lunta, mutta täällä on tosi lumista, tosi tyyni sää. I love it. Tää Vantaan kierrätyskeskus oli kans kaksikerroksinen ja valtava. Siis mä edes tiedän, mulla meni varmaan 1,5 tuntia, kun mä selasin noi kaikki vaatteet läpi. Ja siellä oli niin paljon kaikkea erilaista. Musta tuntui, että ihan sama minne mä katoin, niin mä näin jotain uutta. Ja mä yritin etsiä itselleni nahkatakkia, mutta mä en löytänyt. Kaikki oli tosi huonon mallisia. Ja sit siellä oli tosi makeita kenkiä. Ne on jotenkin niin ihana ja piirteen värisiä. Meinasin ottaa, mut en kuitenkaan. Ja sit musta tuntuu, että siellä oli niin paljon, että mun keskittyminen herpaantui ja mä en oikeesti jaksanut keskittyä siihen selaamiseen. Ja aina kun mulla tuli ihminen vastaan, mä yritin peittää mun kameran, ettei se kelaa, että mä oon joku friikki, kuka kuvaa ihmisiä salaa siellä. Tää paita oli ihana ja lopulta mä päädyin ottamaan sen, koska mulla tuli hirveä semmonen väri-inspiraatio, mä haluan pukeutua värikkäästi. Ja mä tykkään kierrätyskeskuksista, koska niissä on oikeesti kirppiksien hinnat, mistä mä tykkään. Et ei oo semmoista uffin paita 20€ kamaa, vaan paidat maksaa sen 3€, niin kuin kirppiksillä on aina ollut. Ja sit siellä oli siis kokonainen rivistö hameita, ja mulla meni varmaan 15 minuuttia käydä ne kaikki läpi. Tää takki oli semmonen, mitä mä en alun perin halunnut ostaa, mut sit loppujen lopuksi, kun mä olin kiertänyt koko kirppiksen, mä vaan kävelin ton takin luokse, nappasin sen mun koriin ja lähdin himaa. Olisittepa nähnyt mun ilmeen, kun mä näin ton laukun, mä olin silleen, ei oo totta, tää on ihana. Ja sit mä vaan heitin sen tonne koriin, mä olin silleen, tää on nyt mun. Okei, nyt mä oon päässyt kotiin ja milloin viimeksi mä oon tehnyt ostosten esittelyä? Mä en muista. Tarkoitus oli alun perin siis luoda 3 asua, jotka näytti tältä. Mutta lopputulos oli se, että mä luovuin koko ideasta silloin, kun mä shoppailin. Mieluummin tehdään tässä semmonen kirppisvideo, koska mä itse katon tämmösiä ihan super paljon mun jenkkiversioita. Niin kiva tehdä tämmönen suomalainenkin versio. Ihan super kiva tämmönen harmaa iso neulepaita. Tää oli vaan niinku hyvä ostos. 5€. Tykkään. Ja en malta odottaa, että pääsen stylaamaan. Sit maailman tavallisin musta paita. Tämmönen pitkä ihanen. Tää maksoi 3€. No nyt mä oon ihan ylivallattunut. Tämmönen ihan perus musta paita. Tässä ei ole mitään ihmeellistä. Mutta tässä on ihana, tää kaulus on kuitenkin tämmönen. Tää on vähän niinku venynyt. Sitten tämmöset nudenväriset housut. Nää näyttää ihan vihreältä tässä. Nää on tosi kivaa kangasta. Tää on tämmönen kuin Sand-merkkinen. Nää maksoo, olisiko ollut 8€. Mä en testannut näitä, koska mä en ikin testaa niinku housuja tai paitoja. Siellä mä ostan vaan, jos mä tiedän, että nämä on hyvän kokoiset. Mä olen miettinyt, että
mä aina aliarvioin mun vyötärysmitan. Joten toivotaan, mutta ainakin pituudeltaan nämä on hyvät. Sitten hame, 3 euroa. Ja tää on niinku aivan tavallinen tämmönen toimistohame, joka näyttää vähän järkyttävältä, mutta mulla on visio päässä, joten älkää pelästykö. Nää farkut mä ostin teille, nää on tämmöset kuin Dolce & Rosa farkut. Ja näissä on ihan supersöpöt nää tämmöset yksityiskohdat. Kävin hommaamassa sitten tämmöset teille, tosi levelahkeiset. Sitten koruja, mä oon kuullut tutuilta, että kierrätyskeskuksissa on aina ihan superhyviä koruja, niin mä haluin käsikoruja itselleni. Ja nyt mä ostin. Mä siellä kaupassa mietin ihan helvetin kauan, että miten tämmösen saa käteen. Mutta tätä venytetään näin, niin sitten tämä menee. Kaulakoru. Tää on varmaan joku tehnyt itse himassa. Maksan tästä 2 euroa. Tää on ihan super cute, koska mä haluun enemmän tämmösiä koruja. Kun mulla on tosi paljon just ihan tämmösiä perus, niin vähän enemmän tämmöistä maanläheisyyttä näihinkin. Tää on oikeesti joku on tehnyt tää itse himassa. Siinä oli kaikki mitä itiksessä oli. Nää oli tosiaan tasan 30 euroa yhteensä. Sitten Vantaan koivuhaasta mä astin tän takin. Mä mietin tosi pitkään, että Pinja, tarvitsä tätä oikeesti? Mutta sitten mä hommasin tän, ja tää on tämmönen pitkä nahkatakki, mitä mun ei alun perin pitänyt edes ostaa. Mutta tässä on niin söpöt nämä yksityiskohdat, että nämä napit on tosi upeat. Ja sit tää vaan näyttää niin kivalta. Tätä kyllä ei voi pestä, mutta ehkä mä laitan tän tuulettumaan. Tää makso, tää oli kaikista kallein, niin mä en ikinä osta kirppikseltä näin kalliita. Tää oli tosiaan 45 euroa. Maailman söpöin vihreä käsilaukku. Tää makso olisiko ollut 3 euroa. Mä vaan siis tykkään niin paljon, miltä tää näyttää. Ja tän saa vielä pidemmäksi, koska tää on nyt vähän liian lyhyt mulle. Niin, sit kun mä laitan tän tähän, niin tästä tulee ihan superkiva. Sitten tämmönen ruskea laukku. Tää maksoo 3 euroa. Ja mä aluksi olin silleen, onks tää kuin feikki Gucci-laukku, mutta tässä lukee Giosardi. I don't know. Mutta tää on vaan kiva ja tää on ruskea, joten mä astin tän sen takia. Ihan superjees. Mä astin käsikorun. Tää oli kai 2 euroa kappale. Vähän hintavia tämmöset itse tehdyt korut. Kiolmen kirppiksellä 2 euroa yhtäkkiä ihan liikaa. Mä haluan siis paljon käsikoruja, joten nyt mä sain vähän lisää käsikoruja. Sitten tämmönen kaulakoru. Tässä kaulakorussa on auringonkukka. Ja tää on varmaan jostain lehdestä saatu tämmönen muovikoru. Mutta tääkin on niin sulonen. Mä olisin, että mistä tää saadaan päällä, mutta se on täältä. Mä hajotin sen. Fucking hell. Oot tosis, mä sanoin, että tää on muovikoru. Sitten tämmönen ruskea paita. Tää oli 3 euroa. Ihan tämmönen, nää siis itsessään nää tuotteet näyttää ihan järkyttävältä. Mut sit kun alkaa kelailee, että miten sä yhdistelet näitä, niin niistä tulee kivoja. Tää ei oo missään ihan maailman parhaimmassa kunnossa. 3 euroa kauluspaita. Tässä oli vielä joku merkki kuule, eikä tuo puuma tai jotain. Mutta tää on mun mielestä niin hauska. Tällä voi leikitellä ja vähän väriä elämään, kun mulla ei ole ikinä väriä. Niin tota, tää on tosi jees. Ja mun mielestä nämä ostokset tuli semmosia hyviä. Mä en ostanut niinku liikaa mitään turhaa. Ostanut oikeesti paskaa, paitsi no tää. Mut mä yritän parhaani korjata sen. Tämmönen käsikoru. Tässä on hirveästi jotain niinku pieniä tommosia levyjä. En tiedä. Nää on vähän isoja. Nää on ihan hyvän kokoisia. Miksi tää irtos? Mut tässä oli tosiaan nää mun kirppislöydöt. Jos tykkäätte tämmöisistä kirppistelyvideoista, niin ehdottomasti painakaa peukkua, niin teen näitä lisää. Tää on mun lemppariharrastus, niin voin tehdä jatkossakin. Ottaa teidät mukaan. Noniin, mut hei, tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsitte ja me nähdään ensi videossa. Ja kun tuli toivottavasti pian, se olis. Moi moi! Hey, hey, what you know? Who's the frog in the well? Got nowhere to go, stuck inside his prison cell. Bye-bye, now you're gone.